Hyvää iltapäivää kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän työpajaan. On ihana nähdä teidät täällä ja mun nimi on Irtiitta ja mä toimin erityisasiantuntijana LAP-ammattikorkeakoulussa. Mä oon koulutustaustaltani sairaanhoitaja ja terveystieteen maisteri ja viimeistelen mun väitöstutkimusta tällä hetkellä. Tänään meillä sukelletaankin tämmöiseen tärkeäseen ja ajankohtaiseen aiheeseen, eli planetaariseen terveyteen ja siihen, miten me voidaan kehittää valmiuksia ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksiin. Ja tämän työpaja-webinaari-hybridin aikana me sitten tarkastellaan vähän, että mitä se planetaarinen terveys on, miksi se olisi tärkeää nyt, miten ilmastonmuutos vaikuttaa ihmisten terveyteen eri tavoin. Ja lisäksi pohditaan sitten yhdessä keskustellen, että minkälaisia käytännön keinoja meillä olisi vastata näihin haasteisiin, niin yksilöinä kuin toisaalta sitten ammatissakin. Ja olen suunnitellut tämän iltapäivän rakenteen mahdollisimman osallistavaksi, vuorovaikutteiseksi, joten toivon, että tekin sieltä linjojen päästä osallistutte keskusteluun aktiivisesti ja jaatte omia näkemyksiä ja kokemuksia. Niin tällä tavoin me voidaan yhdessä oppia toisiltamme ja rakentaa vähän tämmöistä kestävämpää sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Mutta aloitellaan tästä ja tosiaan, jos on jotain sanottavaa, niin nostakaa kättä tai kirjoittakaa chattiin, että kumpi tuntuu mukavammalta. Ja yritetään mahdollisimman semmoinen keskusteleva ja 4:30 asti meillä on aikaa varattu, mutta katsellaan kauanko tässä menee ja toivottavasti minun diat toimii hyvin koko matkan. Eli korostan vielä pikkusen sitä, että ei ole kyseessä luento, vaan enemmän tämmöinen keskusteleva, yhteistä pohdistelua ja keskustelua herättelevä työpajamainen webinaari. Mun tarkoituksena on tuo ilmastonmuutoksen terveysvaikutukset lähemmäs sitä sosiaali- ja terveysalan arkea, eli mennään sinne käytännön tasolle ja toivottavasti saadaan sinne käytännön tasolle vähän semmoista niin kuin pohdittua, että mitä siellä kannattaisi tehdä. Tosiaan ei vaadi ennakkotietoja keltään, jokaisen ääni on arvokas sellaisena kuin se on, eli en odota, että kellään olisi koulutustausta sieltä, että minä tiedän kaiken. Ajatus on, että pääset oivaltamaan, keskustelemaan, saamaan niitä konkreettisia työkaluja sinne omaan työhönkin sitten samalla. Ja lähdetään ihan siitä, että missä tilanteessa tai oletko missään tilanteessa omassa työssä kohdannut ilmastonmuutoksen vaikutuksia? Tämä voi olla tämä ajatus semmoinen, tuleeko sinulla mieleen, että onko se jotain konkreettista vai sitten jotain hienovaraisempaa, kuten esimerkiksi lisääntynyttä kuormitusta tai huolta. Ja voitte pohtia sitä siellä linjoilla ja jakaa sitten, jos siltä tuntuu. Me palataan tähän teemaan myöhemmin vielä, mutta tässä oli ajatuksena se, että pikkusen pääset hahmottamaan sitä, että miten tämä globaali ilmiö näkyy jo siellä omassa jokapäiväisessä työssä ja arjessa. Ja tosiaan, jos tuntuu, niin saa tuonne chattiin, saa heitellä ajatuksia, sanoittaa niitä ajatuksiaan, mutta keskustellaan mahdollisimman paljon tässä iltapäivän mittaan. Eli lähdetään katsomaan sitä, että miten se ilmastonmuutos vaikuttaa sosiaali- ja terveysalan alalle. Että miten se näkyy suoraan, miten näkyy epäsuoria. Käyn vielä sitten erikseen noita terveysvaikutuksia pikkusen enemmän tuossa seuraavassa diassa, mutta tiedostetaan se, että ilmastonmuutos on tämän hetken suurin terveysuhka ja se vaikuttaa ihmisten terveyteen suoraan ja epäsuorasti. On myös tertiäärisiä vaikutuksia, jotka sitten tulee vähän silleen niin kuin välillisiä, mikä nyt on kenenkin käyttävä sana. Nämä kaikki vaikutukset kuormittaa terveydenhuoltoa jollain tapaa. Terveydenhuollon resurssit voi joutua koville, esimerkiksi kun helleaallot kuormittaa, ne lisää päivystyskäyntejä, sairaalahoitojaksoja, ne kuormittaa kotihoitoa.
Toisaalta voidaan miettiä, että kun ilmanlaatu heikkenee, niin erilaiset hengitystieoireet lisääntyy. Meillä tietysti Suomessa tämmöinen ilmanlaatuun ehkä isoin vaikuttava tekijä varsinkin tällä hetkellä on siitepölyt, siitenpölymäärät, ja tästä onkin jonkun verran uutisoitukin, että tämä kesä on erittäin haastava ja tulee olemaan haastava allergisille ja astmaatikoille. Sitten yleensä haluan nostaa aina esille eri tartuntataudit, koska meillä on kuitenkin nähtävissä, no taas ollaan tässä kun olemme kesässä, niin punkkien levinneisyys, niiden aiheuttamat taudit leviää, ne yleistyy, kun lämpötila ja kosteusolosuhteet muuttuu. Eli nämäkin tuo sitten haasteita siihen terveydenhuollolliseen ennaltaehkäisyyn, mutta toisaalta myös ihan hoitoon. Omassa haastattelututkimuksessa silloin nousi esille tämmöinen, että perusterveydenhuollossa toimivat sairaanhoitajat oli huomioinut semmoisen, että punkkien poistoja on nykypäivänä enemmän kuin silloin, kun he aloittivat uransa sairaanhoitajan. Että ennen se oli semmoista satunnaista, nykyään niitä tulee viikoittain. Koska puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon kentästä, niin sit pitää huomioida nämä, että erityisen haavoittuvia ryhmiä on näille ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksille eri ikääntyneet, tietysti kaikki perussairauksia, pitkäaikaissairaita, lapset, raskaana olevat on yksi riskiryhmä ja sitten sinänsä ei haavoittuva, mutta on haavoittuva ilmastonmuutoksen terveysvaikutukselle, niin erilaiset ulkotyötä tekevät, eli kesällä erilaiset rakennustyöntekijät, asfalttityöntekijät, mitä näitä on, ja paljon ulkoilmaharrastuksia harrastavat. Ja sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisina me ollaan niitä, joiden pitää puhua ja toimia näiden haavoittuvien ryhmien puolesta ja heidän edukseen. On huomioitava myös se, että terveydenhuoltojärjestelmät kohtaa uudenlaisia haasteita. Voi tulla lainsäädäntöön muutoksia, palvelurakenteita tarvitsee muuttaa, resurssien kohdentamista vaatii. Nämä kaikki vaatii sopeutumista uusiin olosuhteisiin ja toisaalta vaatii meiltä uudenlaista ajattelua ja ennakointia. Ja tässä kohtaa nostankin ensimmäisen kysymyksen, mihinkä ehkä toivoisin jotain vastauksia sinne vaikka chatin puolelle, että miten nämä vaikutukset näkyy sun omassa työssä jo tai sun organisaatiossa? Onko joku semmoinen ilmiö, mikä on jo ehkä osa sitä sun työarkea? Tuleeko niin kuin mieleen jotain näitä, mikä voisi olla tällä hetkellä jo olemassa oleva? Joo, Marika, sano vaan. Hei vaan kaikki, on Karnavirran Marika ja on tuolta Kuopiosta. Teen töitä valmiusasiantuntijana Itä-Suomen sote-valmiuskeskuksessa ja mun työssäni se näkyy tilannekuvassa sosiaali- ja terveydenhuollon osalta sillä tavalla, että me tarkistellaan palvelujärjestelmän kuormittumista ja me saadaan esimerkiksi säiden ääri-ilmiöistä ennakkovaroituksia. Meillä on viranomaisverkosto ja seuraillaan sitten säiden kehittymistä ja niiden vaikutuksia meidän toimintaympäristöön. Ja siinä samalla sitten me peilataan sitä meidän sote-palvelujärjestelmän kuormittumiseen, että on ollut sinänsä sellaisia niin kuin poikkeuksellisia hetkiä säiden ääri-ilmiöiden aikaa, jolloin on tullut ihan selkeitä kuormituspiikkejä esimerkiksi terveydenhuollossa akuuttihoidon osalta, että siellä on jouduttu miettimään, kuinka puretaan ruuhkia ja kuinka saadaan palveluketju toimimaan jouhevammin, että kaikki saa sitten apua suhteellisen nopeassa tahdissa.
semmoinen niin kuin selkeä muutos on noiden säitten ääriilmiöiden aikaan, että silloin tulee sitä kuormituspiikkiä ja me onkin mietitty sitten, että miten näitä pystyttäisiin sitten keventämään ja loiventamaan, että ei tulisi näitä tämmöisiä piikkejä, eli siellä sitten tulee taas omasta työkentästä tämmöinen toinen puoli, että mennään sinne varautumisen puolelle ja kuinka me pystytään meidän väestö ottamaan huomioon ja erityisesti haavoittuvat ryhmät väestöstä, että kuinka pystytään sitten heitä saavuttamaan ihan sinne kotioloihin saakka, että ei pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän asiakkaina, vaan ihan niin kuin väestöä ylipäätään. Tämmöisiä huomioita. Joo, ja toi oli itse asiassa hyvä toi viimeinen, minkä sanoitkin. Toi tuli tuolla meidän ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksiin erikoistuneen osaajan koulutuksessa kanssa kertaalleen puheeksi, että en muista kuka opiskelijoista nosti siis tämän, että kuinka me tavoitetaan nämä ihmiset, jotka ei olekaan siinä sosiaali- ja terveydenhuollon niin kuin asiakaskunnassa niin sanotusti tai siinä piirissä, että kuinka me voidaan tavoittaa nämä niin kuin potentiaaliset asiakkaat. Ja se on ehkä semmoinen, mitä pitää ruveta miettimään, että koska onhan se ihan totta, että meillä ei kaikki ei ole jotenkin sote-kentän asiakkaana, vaan on niitäkin ihmisiä, jotka niin kuin periaatteessa pärjää siellä hyvin ilman palveluita, mutta sitten kun tuleekin tämmöinen niin kuin ääriilmiötilanne, niin saattaakin tarvita, niin kuinka me heidät tavoitetaan ja pystyttäisiin vaikka ennakoimaan näitä tulevia ongelmia. Joo, jatka vaan. Marika. Joo, tuossa viime talven aikaa niin meillä oli aika hurjaakin säitä välillä, että oli todella liukasta, että nämä niin kuin lämpötilojen vaihtelut vaikutti sen verran paljon, että oli niin kuin kävelyteillä ja maanteillä oli hurjan liukasta. Ja sellaisetkin niin kuin ihan perusterveet ihmiset, joilla ei ole niin kuin sinänsä sote-palveluissa muuta tarvetta, niin sitten heille kävi haavereita ja tulivat sote-palvelujärjestelmän asiakkaaksi tapaturman vuoksi, että oli kolareita ja oli kaatumisia, liukastumisia ja sitä kautta sitten päätyvät. Eli just näissäkin ryhmissä, että miten niin perusterveitä väestön eri osia saataisiin saavutettua viestinnällä ja siitä, että miten pystyttäisiin välttämään tämmöiset säitten ääriilmiöiden aiheuttamat vaikutukset, niin se on kyllä niin kuin sellaista moniammatillista työtä, että tunnistan sen, että siinä ei pelkästään niin kuin sosiaali- ja terveydenhuolto yksinään niin pysty niin kuin, määränsä enempää vaikuttamaan, vaan siinä pitää tehdä ehdottomasti yhteistyötä. Joo, hyvä. Toi monialaisuus tai moniammatillisuus tulee mulla tuolla vielä myöhemmin vastaan, mutta se oli hienoa, että se tuli nostettua ja nytten, koska se on semmoinen, mitä ehdottomasti tarvitaan, että vaikka terveydenhuolto itsessään tuottaa päästöjä, mutta ollaan sitten osa ratkaisua, niin tarvii senkin, että me tehdään yhteistyötä ja tämä vaatii niin kuin kaikilta kentiltä yhteistyötä, että ei pelkästään sote-kenttä, vaan se, että siihen lähdetään tekemään yhteistyötä kaikin puolin, koska eihän tämä ole semmoinen asia, että me voidaan ratkaista yksin kaikki. Joku tuommoinenkin, että kuinka tiedottaa ihmisiä, jotka ei ole sote-palveluiden parissa, niin ei ehkä osata sote-palveluissa ratkaista, että kuinka me tavoitamme ihmiset, jotka eivät tarvitse meitä niin sanotusti. Mutta minäpä siirryn seuraavaan diaan ja jatketaan. Hyvää kommentteja ja mielenkiintoista kuullakin, Marika, mitä teillä on. Mä joskus meinannut ottaa sinun yhteyttä ja kysellä vähän. Mutta tässä diassa näkyy tälleen tiivistetysti, minkälaisia nämä konkreettiset vaikutukset ilmastonmuutoksella on ihmisten terveyteen. Eli tässä diassa tuo ihminen on tuolla keskiössä, ympärillä tulee mitä se ilmastonmuutos tekee. Ja periaatteessa sote-kentällä me ollaan tuo valkoinen hailu tuossa, joka yrittää ennaltaehkäistä sitten näitä kaikkia vaikutuksia, mitä siellä on. Ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksethan on fyysisiä että psyykkisiä, ja ne koskettaa eri väestöryhmiä eri tavoin, mutta pitää huomioida, että ilmastonmuutos ei millään tapaa ole reilu, niin on myös semmoinen, että on tämmöistä sosiaalista
eriarvoisuutta aika paljon ilmastonmuutoksen suhteen. Ja esimerkiksi tietyissä maissa, kun on graavit tuloerot, niin köyhiä koskettaa enemmän. Ja onhan meilläkin kodittomat on semmoinen riskiryhmä sitten. Käyn aika pintapuolisesti, en lähde nyt hirveän syvälle näihin terveysvaikutuksiin, koska meillä on kaikkea muutakin vielä tässä edessä, mutta siis meilläkin Suomessa nyt on nostettu hyvin vahvasti esille ja on hankkeitakin juurikin tähän helteeseen liittyen, että helteen aiheuttamat sairaudet ja kuolemat on yksi näkyvimmistä vaikutuksista. Koko ajan on enemmän ja enemmissä määrin pitkittyneitä hellejaksoja, ne on graavimpia ne hellejaksot. Nämä voi olla hengenvaarallisia, erityisesti ikäihmisille ja pitkäaikaissairaille. Ja toisaalta sitten haluan nostaa tässä esille lapset, koska ensinnäkin lapset on paljon ulkona, lapset liikkuu paljon kesäisin, helposti unohtaa juua ja sieltä tulee se nestehukan vaara. Sään ääriilmiöt, mitä äsken tuossa vähän sivuttiinkin, erilaiset myrskyt, tulvat, metsäpalot, näistä tulee tapaturmia, tulee sairauksia, pahassa tapauksessa tulee myös evakuointeja ja erilaisia palvelukatkoksia. Ja taas kerran vaikuttaa erityisesti näihin haavoittuvassa asemassa oleviin. Vektorivälitteiset, eli eläin- ja hyönteisvälitteisten tautien muutokset, esimerkiksi borrelioosi, uutiaisaivokuume, nämä voi yleistyä tai yleistyykin, levitä uusille alueille, kun ilmasto lämpenee ja sitten näiden hyönteisten ja elukoiden elinalueet laajenee, että lämmön myötä se esimerkiksi punkkien mahdollisuus elää pohjoisemmassa ja pohjoisemmassa paranee. Ja onhan se nähty meilläkin, että se punkkikausi, mikä alkaa, siis jopa itse muistan, että joskus alkoi paljon myöhemmin, niin kyllä meilläkin koirista ensimmäiset punkit on huhtikuussa taas napsittu irti, että en mieti edes mitenkä pitkälle syksyyn tätä miettii. Erilaisten vesiperäisten infektioiden lisääntymistä tulee. Suomessa yleensä vesiperäiset infektiot, varsinkin juomaveden suhteen, johtuu siitä, että sinne on päässyt jotain väärää sinne veteen. Meillä ei niin selkeästi tule tämmöisiä ehkä ilmastonmuutoksellisia, mutta sitten jos on alueita, joissa ollaan kaivoveden varassa, ja on näitä Suomessakin, ja näitä tulee sote-kentälläkin, erityisesti kotihoidossa saattaa tulla vastaan näitä perheitä, joilla onkin kaivovesi. Ja sitten kun sinne kaivoon pääsee erilaisten tulvien tai erilaisten lämpökausien vaikutuksena jotain bakteeria, niin sitten ollaan ongelmissa. Tästä yksi hyvä esimerkki on viime kesänä oli täällä meillä Pohjois-Savossa, tuolla yhdellä juhlapaikalla, niin kaivovesi oli saastunut ja saastuttanut häävieraat. Eli sitä kuitenkin, ja sitten tietysti vesiperäisistä nostan myös esiin tuon sinilevän yleistymisen, eli tämä vaikuttaa sitten meillä ihan kesällä uimakauteen, ja toisaalta vaikuttaa myös siihen, että ihmiset, joilla on lemmikkejä, niin joutuu ehkä pikkusen tarkemmin katsomaan, että missä ne koirat käy uimassa, ja kuinka tämä taas sitten vaikuttaa meidän luontoon, että nämä luonnonvaraiset eläimet, että ei ne osaa katsoa silleen ehkä, että sielläpä on sinilevää varoitus, enpä mene. Erilaiset ilmansaasteet, ilmansaasteiden vaikutukset sitten vielä pahenee helteiden ja liikenteen yhteisvaikutuksessa tietysti, mikä lisää niitä hengitystiesairauksia ja niiden oireilua, kuten esimerkiksi astman ja keuhkoahtaumatautin oireilua. Mielenterveysongelmat, ilmastokriisi itsessään aiheuttaa ahdistusta, huolta, ehkä ilmastosurua, erilaisia ympäristöahdistusta. Tämä on semmoinen, että erityisesti nuorilla ja naisilla on tutkitusti tätä, mutta useimmiten se on siellä vähän niin kuin kaiken muun ahdistuksen ja surun lisäksi saattaa olla vaikeasti tunnistettavissa välillä, mutta on semmoinen, mihinkä pitää ruveta kiinnittää huomiota ja pitää silleen niin kuin toteena, koska tästä olen kuullut nuorilta taas, että ei pidetä
soveliaana tai ei pidetä totena, että koetaan ilmastoahdistusta tai ympäristöahdistusta. Toisaalta globaalisti sitten äkilliset tämmöiset isot katastrofit, isot maasortumat, metsäpalot, ne voi aiheuttaa traumaattisia kokemuksia, pitkäaikaista psyykkistä kuormitusta, posttraumaattista stressiä. Pitkällä linjalla sitten tietysti mietitään, että jos tulee veden kanssa ongelmaa, tulee luontokatoa, ei saada ruokaa, tulee vesi- ja ruokapulaa, tämä johtaa konflikteihin maailmalla, mikä johtaa pakolaisiin, mikä johtaa ehkä mahdollisesti tulee ilmastopakolaisuutta, mikä tuo uudenlaista kuormitusta sitten niin kuin tautikuorman kautta. Sieltä voi tulla semmoisia tauteja meille Suomeen, mitä me ei tunnista, mutta myös sote-kentällä sitten se, että mitä sieltä tulee sieltä konfliktimaista tai että kun on ruokavesipulasta ihminen, niin kuinka nämä asiakkaat kohdataan. Tämä kokonaisuus näyttää sen, että ilmastonmuutos ei ole vain semmoinen ympäristökysymys. Se on todellakin merkittävä terveysuhka ja tämän on WHO jo sanonutkin moneen kertaan. Ja tämän vuoksi meillä sote-alan ammattilaisilla on tärkeä rooli siinä sopeutumisessa, mutta myös hillitsemisessä ja ennaltaehkäisyssä. Nostin muutaman tämmöisen helleotsikon aikoinaan luentoa varten ja nyt pidän nämä mukana tännekin. Tämä on ehkä sen takia, kun tämä on yksi ilmastonmuutoksen semmoinen konkreettisimmista ja nopeimmin yleistyvimmistä terveysuhista Suomessakin. Nämä muutama näistä on, en nyt muista miten vanhoja uutisia, mutta kuitenkin niin kuin muutaman vuoden takaa. Sano vaan, Pinja. Sulla oli käsi. Joo, sori, mikrofoni en saanut auki. Mä olisin tuohon aikaisempaan kalvoon kommentoinut, eli olen lukenut myös kestävän kehityksen psykologia, ja siellä tuli tutkimus esille, että myös semmoinen denial, eli tyyppinen juttu, eli varsinkin vähän vanhemmat miehet saattaa hyökätä jopa niin kuin tämmöisen niin kuin ilmastopuheita vastaan, koska he kokee hirveän vahvaa semmoista masennusta ja semmoista ahdistusta siitä ilmastonmuutoksesta, ja tavallaan se heidän reaktionsa onkin yhtäkkiä semmoinen hyvin hyökkäävä ja sitä vastaan. Eli tavallaan sen takia tämä on ehkä vaikea tunnistaa, niin kuin tavallaan, että miten laajaa, että helpompi ehkä ollut tunnistaa näitä nuoria naisia, mutta tavallaan siellä on myös taustalla myös tämmöinen niin kuin hyvin erilainen ryhmä, joka on ihan päinvastainen. Joo, kiitos tästä ja ensinnäkin laita mulle sähköpostilla jossain välissä lisätietoa. Joo, laitan ihmeessä, kun mä kaivan sen tutkimuksen. Mutta, joo, siis olen ohimennen kuullut ja olin unohtanut koko asian, mutta hyvä, että nostit esille. Joo. Marika, sulla on siellä kans käsi ylhäällä. No joo, mulla kans tuohon edelliseen diaan niin tuli mieleen sellainen juttu tuossa. Taannoin olin ympäristöterveydenhuollon kanssa ilmastonmuutokseen liittyvässä palaverissa, tai se oli webinaari, niin siellä keskusteltiin siitä, että jos ihmiset liikkuu ja varsinkin sellaisilta alueilta, josta alkaa loppumaan talousvesi ja siellä ei pystytä niin kuin viljelemään taikka pystytä saamaan luotettavasti ravintoa, niin ihan samalla tavalla sitten myös niin kuin eläimet liikkuu paikasta toiseen, että niillä on kanssa sitä tarvetta ja saa turvattua se oma eläminen, niin näiden kautta liikkuu myös paljon sellaisia sairauksia, mitä me ei niin kuin välttämättä ole tunnistettu täällä. Tuo eläinten liikkuvuus on lisääntynyt paljonkin maasta toiseen ja just manneralueilla. Joo, ja tuo on ihan hyvä nosto siinä mielessä, että se on ehkä semmoinen, että itsekin on siihen niin kuin törmännyt, että se tulee vastaan, mutta sitä ei hirveästi vielä niin kuin, silleen niin kuin
tämmöisissä laajoissa keskustelussa nosteta esille, että minusta tämä on mielenkiintoista, että, joo, että meilläkin puhutaan helteistä, mutta ei puhuta sitä, että kuinka paljon kun meilläkin lämpenee ilma, että paljonko sieltä liikkuu kaikkea outoa niin sanotusti meillekin, eikä tiedetä mitä tauteja ja mitä sieltä tulee sitten kaiken tämän mukana. Aivan, ja sitten on vielä just nämä konfliktialueet maantieteellisellä kartalla, mitkä sitten hajottaa. Ja sitten tietysti maantieteelliset poikkeavuudet, maastonmuodot ynnä vesistöt, isot vuoristot, kaikki, niin ne niin kuin tavallaan jakaa sitten sitä muuttoliikennettä, kanavoi sitä niin kuin ihan uusiin suuntiin, että näistä tosiaan niin ympäristöterveydenhuolto niin on niitä niin kuin seurailu, että minkälaisia reittejä alkaa löytymään ja sitten just nämä niin kuin tautihavainnot eri maissa tämmöisistä vähän eksoottisimmista löydöksistä viruksien ja bakteerien osalta, niin se just kuvastaa sitä reitittymistä, uudelleen reitittymistä. Joo, ja se on, en tiedä paljonko tulen itse näistä näkemään, mutta sinänsä mielenkiintoista on nähdä, mitä tapahtuu, vaikka en haluaisi nähdä, että mitä tapahtuu. Mutta tosiaan takaisin helteisiin, eli A-studion haastattelussa on todettu, että heille on usein suurempi ongelma täällä kylmissä arktisissa maissa, kuten Suomessa, koska meillä ei ole totuttu varautumaan tämmöiseen äärimmäiseen kuumuuteen, ja tämä näkyy esimerkiksi rakennusten suunnittelussa ja sitten sote-kentällä tietysti eri laitosten ja ilmanvaihdossa, palvelujärjestelmän valmiudessa. Tämä itse asiassa kansanterveystieteilijä oli Jouni Jaakkola, joka on tuossa haastateltu, sen verran muistan tuosta jutusta. Ruuhelan Reija on kirjoittanut kolumnin, jossa hän muistuttaa, että niin kun ihmisiä on kuollut helteiden seurauksena, vaikka niitä helteitä ei nyt tänä kesänä näkyisi niin kuin aiempina kesinä on ollut, niin tulevaisuudessa ne kuitenkin yleistyy ja meidän on ruvettava niihin varautumaan. Ja tietysti tämä kesä on vasta aluillaan, paha sanoa mitä tämä kesä tuo tullessaan muuta kuin hirveän määrän polttiaisia tähän mennessä, kun on ollut niin kostea kesä. Toisaalta sitten on tutkittu, että perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidossa, että nämä vaikutukset ulottuu laajasti terveydenhuoltoon. Kuumuus pahentaa niitä perussairauksia, ne voi lisätä päivystyskäyntiä, ne kuormittaa henkilöstöä. Ja THL mukaan tuo varautuminen on tällä hetkellä puutteellista. Ja sitten taas erityisesti ne vanhukset ja pitkäaikaissairaat on riskiryhmissä. Ja itse nostan myös sote-kentän henkilöstön, jotka joutuu siellä samoissa oloissa työskentelemään. Tässä on huomioitava tietysti riskiryhmäläisiä on siellä sairaalassa, mutta myös kotihoidossa. Ja sitten siellä saattaa olla juurikin näitä, mitä me ei edes välttämättä ole huomioitu, että kuuluu riskiryhmään, kuten sitten ulkotyöläiset tai että nämä on sitten työterveyshuollon ehkä alla, mutta ei silleen tule mieleen, että perusterveetkin saattavat olla riskiryhmiä, kuten sillä liukkailla kelillä. Meillä tarvittaisiin nopeasti erilaisia ratkaisuja näihin, esimerkiksi erilaisia viilennystoimia, kuinka ilmastoidaan, kuinka voidaan varjostaa näitä rakennuksia tai sitten ihan nesteytyksen tehostamista kotihoidossa. Ja itse asiassa tuossa varjostamisesta tuli mieleen, että siitäkin olin Abu Dhabissa siellä konferenssissa ja siellä oli nyt tämmöinen yksi paikallinen sairaala kertoi siitä, kuinka heillä oli niin kuin istutettu puita sairaalan ympärille, että saadaan sitä varjostusta siihen järjettömään keliin, mikä siellä oli. Että helpotetaan sitten samalla sitä niin kuin sairaalan sähkön kulutusta, kun ei tarvitse sitä viilennystä niin paljon puhalluttaa, kun se luonnollinen varjostus ja viilennys tulee siihen. Ja näitä samanlaisia aloitteita on esimerkiksi Intiassa, mutta nämä maat, missä ne näkyy niin kuin kraavimmin vielä tämä helle kuin meillä, että sitten kun aletaan 4 ja 50 välillä mennä lämpötiloissa, niin sittenhän nämä tietysti korostuu, nämä näkymät, mutta ei nämä tietysti meilläkään nämä 3 ja 40 välillä olevat lämpötilat mukavia ole, ja tosiaan tulee
Tämä on ehkä semmoinen, mitä pitää sitten miettiä, että millaisia varautumistoimia eri työpaikoilla voidaan tehdä. Onko niitä tehty? Tämä tietysti riippuu, missä on töissä. Ja toisaalta sitten, että pitää oikeasti ruveta pohtimaan myös sitä, että onko jotain, mitä voidaan tehdä paremmin. Voidaanko me paremmin ennakoida? Koska tämmöinen keskustelu on oikeasti tärkeää. Se auttaa meitä kehittämään niitä käytännön ratkaisuja ja se auttaa viemään asioita eteenpäin ja sillä tapaa suojellaan niitä kaikkein haavoittumia, vaikka se on välillä vähän ehkä inhottavakin mennä sanomaan, että pitäisikö tehdä näin vai pitäisikö tehdä noin. Mutta nämä keskustelun avaukset pitää saada niin kuin tulemaan tai saada nostettua. Mutta mikä meillä sitten on niin kuin sosiaali- ja terveysalan ammattilaisena rooli? Mikä se on? No ehkä ammattilaisten, koska en nyt pelkästään tähän sote-kentälle, itsekin ehkä enemmän sieltä tutkijan ja kouluttajan roolista katselen asioita. Mutta mikä se meidän rooli ammattilaisina on tässä ilmastonmuutoksen ja ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksen keskellä? No ensinnäkin kaikki me voidaan vaikuttaa ihan arjen valinnoilla, toisaalta sillä tutkimuksella, toisaalta sillä koulutuksella ja tiedon eteenpäin viennillä on merkitystä. Käytännön työssä terveydenhuollossa voidaan miettiä ihan materiaali- ja resurssien käytön harkintaa, kestävämpiä hankintoja, toisaalta sitten energiatehokkuutta, ja näillä voidaan vähentää sitä terveydenhuollon ilmastokuormaa, joka muistaakseni Suomella on, haluaisin sanoa 5,2% kaikista päästöistä. Nyt en muista, oliko kokonais-sote-kentän vai pelkkä terveydenhuollon päästöt toi 5,2. Toisaalta pitäisi myös edistää tämmöistä ilmastokestävämpiä toimintatapoja niin hoitotyössä kuin muussakin terveydenhuollon toiminnoissa. Ja taas koko sote-kenttää ajatellen tämä voisi tarkoittaa ihan vain potilas-asiakasohjausta terveellisempiin elämäntapoihin. Ihan meistä varmaan jokainen, joka on yhtään terveydenhuollon koulutusta käynyt, niin tietää, että kasvisten määrä ruokavaliossa on terveellisempi, mutta se on myös ilmastoystävällisempi, tai että liikutaan mieluummin kävellen, jos on mahdollista käyttää julkisia, ja tämä on sitten terveydelle hyväksi, ja sitten se on taas ilmastolle hyväksi. Mutta sitten tässä tulee se ongelma, että kuinka ohjataan esimerkiksi nämä vahvasti denialistit, jotka ovat sitä mieltä, että juuri niin kuin Pinja sanoit, että se tulee niin vahvasti, se reaktio onkin se denialismi, niin kuinka tämmöistä ihmistä me voidaan ohjata ympäristöystävällisempiin ja ilmastoystävällisiin elämäntapoihin silleen, että me emme ehkä meitä ei koeta hyökkääväksi. Eli periaatteessa pitää pystyä puhumaan vaan terveellisemmistä elämäntavoista, eikä ehkä ottaa aina sitä ilmastoystävällisyyttä mukaan sinne. Mutta myös miettiä sekin, että juurikin nämä, että kelle se viedään se tieto. Kun koulutetaan ihmisiä, onko se kohderyhmä vanhuksia, vanhustyötä tekeviä, onko ne sosiaalihuollon asiakkaita, heillä on ihan erilaiset ongelmat ja haasteet. Eli viedään tieto sellaisena kuin siellä tarvitaan ja niille, jotka tarvitsee, vaikka kaikkihan sen tarvitsee. Terveydenhuollossa sote-kentällä voidaan miettiä erilaisia viljelystoimia, helleaaltoihin varautumista, ja tämä on varmaan just Marika, mitä teilläkin tehdään, että kuinka varaudutaan näihin tämmöisiin asioihin. On myös tärkeää ymmärtää, että ilmastokestävää terveydenhuoltoa ei voida toteuttaa yksin, ja tässä tulee se monialainen yhteistyö. Eli me tarvitaan eri ammattiryhmiä, me tarvitaan hallinnon, me tarvitaan koulutuksen, me tarvitaan tutkimusta, me tarvitaan keskustelua näiden kaikkien välillä. Että se ei riitä, että
tutkijat puhuu täällä nurkassa ja hallinto täällä nurkassa ja sitten on koulutus ja sitten on vielä ne käytännön työntekijät, jotka ei saa selvää, että mitä nämä kaikki 3 muuta siellä niin kuin sepostaa, vaan pitää olla semmoista yhteistä keskustelua, koska vaan yhdessä me voidaan rakentaa semmoista järjestelmää, joka kestää nämä ilmastonmuutoksen vaikutukset ja pystytään suojaamaan sitä väestön terveyttä. Kuva on Lancet Countdownin raportista, jossa korostetaan, että terveydenhuollon on oltava keskiössä ilmastokriisiin vastaamisessa. Taas kerran ilmastonmuutos ei ole vain ympäristökysymys, vaan se on terveyden ja hyvinvoinnin kysymys. Ja toi Lancet, sen verran on mainittava, että nämä Lancetin raportit on sellaisia, että ne on avoimesti luettavissa, mutta sinne pitää rekisteröityä sinne sivustolle, mutta sen jälkeen sä saat niin kuin ilmaiseksi ne luettua, että sun ei tarvitse niistä maksaa. Suosittelen syvästi. Mutta sitten nostan sellaisen kysymyksen, että ootteko nähnyt omassa työssä minkälaisia tämmöisiä toimintaa tai mitä tekisit itse toisin tai kehittäisit eteenpäin, että onko jotain, mitä sä haluaisit viedä sinne omaan työhön vai tuleeko ne tuossa vasta sitten sanotaan puolen tunnin päästä ne ideat, että mitä voisi viedä sinne omaan työhön? Marika? No, minä ainakin toivoisin, että hyvinvointialueilla tehtäisiin tämmöiset hellevarautumissuunnitelmat, että se ei ole pelkästään työyksikkökohtaista, vaan se olisi semmoinen iso, laajempi suunnitelma koko hyvinvointialueelle ja se nojaisi sit kansallisiin suuntaviivoihin, että olisi niinku semmoinen yhtenäinen ajatus siitä, että millä tavalla varaudutaan ilmastonmuutoksen vaikutuksiin ja just nämä säitten ääri-ilmiöt on varmaan semmoisia niin kuin konkreettisia näkyviä muutoksia, mitä sitten tulee. Sitten tietysti toivoisi tuonne omaan työhön sitä, että jos niin kuin halutaan seurata hyvinkin tarkkaan vaikutuksia, että minkälaisia vaikutuksia näillä ilmastonmuutoksilla on, ja jos siellä niin kuin pystytään ihan kääntämään parametrikielelle seurattavat kohteet, niin aina kaikista tämmöisistä niin olisi niin kuin aika mahtavaa, että tehtäisiin aloitteita, että minkälaista tilannekuvaa me halutaan seurata. Ja se tulee sitten taas niin kuin kansallisesti ministeriön ja THL:n kautta. Mutta aloitteita niin nekin vaatii, että kaikki hoksaukset ei välttämättä tule sit itseltään. Mutta ehkä nämä nyt päällimmäisenä, semmoinen suunnitelmallinen työ ja sitten se, että katsotaan, minkälaisia vaikutuksia näillä häiriöillä on. Ja ehkä sitten myöskin sitä mitä me tilannekuvassa seurataan, niin on käyttöön otettujen suunnitelmien toimivuus, että rupeako se vähentämään esimerkiksi palvelujärjestelmän kuormitusta, että siinä on semmoinen interventiosykli. Joo, ja toi on ihan siis toi hellevarautuminen on sinänsä mielenkiintoinen, kun siis mä oon nähnyt WHO:lla tämmöisiä ihan tsekkilistoja, että mitä voidaan tehdä, ja ne olisi hirveän helppo ottaa käyttöön, koska ne ovat ilmaiseksi siellä sivulla, ja silti ne vaan roikkuu siellä sivulla. Mä muistelisin, että jopa THL:n sivuillakin on jotain tämmöistä, mutta se olisi todella hieno, kun me saataisiin joku niin kuin kansallinen tai jopa kansainvälinen yhteinen järjestelmä, millä tämä voitaisiin niin kuin toteuttaa eteenpäin. Ehkä joku päivä, mutta odotetaan ensinnäkin sitä kansallista. Joo. Joo, useissa maassa on näitä heat preparedness plans malleja olemassa ja Euroopassakin on niin kuin monella maalla olemassa hyviä suunnitelmia, mutta mä en tiedä, että mikä siinä, että eikö se niin kuin vielä ole se helle niin jotenkin konkreettinen täällä Suomessa, että täällä ei olla ehkä niin lämmetty vielä sille suunnittelulle, että tehtäisiin tämmöisiä niin kuin ensin se kansalliset suuntaviivat, että mitä me tavoitellaan,
hellevarautumissuunnitelmalla ja sitten hyvinvointialueet pystyisivät tekemään ja sitä kautta muutkin toimijat, että ei pelkästään hyvinvointialueet, vaan muutkin toimijat, että jotenkin niin kuin sitä toivoisin, että sitä napakoitettaisiin. Joo, ja toi on ihan totta, ja pitää muistaakin, että ei pelkästään hyvinvointialueet, vaan siis meillä on muitakin, meillä on yksityisiä toimijoitakin olemassa, ja toisaalta sitten järjestökenttäkin olisi hyvä ottaa mukaan tähän toimintaan. He on kuitenkin iso toimija tuolla. Sitten käyn nopeasti vähän planetaarista terveyttä, ja sen jälkeen mulla on tuommoinen skenaario, mitä lähdetään vähän pohtimaan, mutta siis tosiaan mennään vähän siitä yksittäisestä ilmastonmuutoksesta laajempaan kokonaisuuteen, eli planetaariseen terveyteen. Ja tämä on tämmöinen käsite, jossa korostetaan ihmisten, eläinten ja luonnon hyvinvoinnin keskinäistä riippuvuutta. Ja tämä on semmoinen, mistä nyt siis on olemassa jopa planetaarisen terveyden koulutuksen viitekehys olemassa. Ja samalla tämä niin kuin muistuttaa meitä siitä, että itsessään, että terveys ei ole semmoinen, ihmisten terveys ei ole semmoinen irrallinen saareke, vaan se on siis sidoksissa näihin ekosysteemeihin, mitä meidän ympärillä on. Se on sidonnainen ilmastoon, se on sidonnainen luonnon kantokykyyn. Ja koska ilmastonmuutos haastaa jo luonnon kantokykyä kaikin puolin, niin ilmastonmuutos haastaa myös näitä terveyden edellytyksiä monella tasolla. Juurikin sitten taas fyysisesti lisääntyvät sairaudet, helle, taas sitten psyykkisesti ilmastoahdistuksen epävarmuuden muodossa ja sitten se sosiaalisesti, kun se eriarvoisuus ja haavoittuvuus kasvaa. Sosiaali- ja terveysalan ammattilaisina meillä on tässä keskeinen rooli. Me ollaan usein taas etulinjassa suojelemassa niitä, jotka on kaikkein haavoittuvimpia. Me toimitaan äänenä välillä niille asiakkaille ja potilaille, joilla ei sitä ehkä ole tai ei saa sitä tarpeeksi kantavaksi, eli lapset, vanhukset, monisairaat, syrjäytymisvaarassa olevat. Mutta tämä planetaarinen näkökulma voi auttaa meitä myös näkemään se oman työn merkityksen osana suurempaa kokonaisuutta, eli se antaa semmoisen mahdollisuuden eettiseen ja ekologiseen viitekehykseen, jonka kautta me voidaan tarkastella niitä valintoja ja vaikuttaa yhteiskuntaan. Ja ehkä tämä on semmoinen hyvin nouseva käsite koko ajan enemmissä määrin ja oli tuolla ICN-konferenssissa hyvinkin vahvasti esillä, että kansainvälisesti tätä planetaarisen terveyden viitekehystä ja koulutusta ja tätä planetaarista terveyttä tuodaan hoitotyön kentälle aika vahvastikin tällä hetkellä. Toivottavasti myös täällä niin kuin meidän suunnassa kanssa nyt viimeistään tämän konferenssin jälkeen. Ja tämä on semmoinen, no nyt Varpu tietää ainakin, kun on luonto- ja terveysverkosto tuolla THL:n verkosto meillä, missä sitten puhutaan paljon myös siitä, että kuinka ympäristössä saadaan sitä hyvinvointia, että ei pelkästään lähdetä siihen, että ilmastonmuutos ja ympäristö haastaa sen ihmisen hyvinvoinnin, mutta sieltä niin kuin tässä planetaarisen terveyden näkökulmasta nähdään myös se niin kuin hyvinvointi, mitä sieltä saadaan. Eli meillä on paljon luontoa, mitä me voidaan käyttää siihen, että me voidaan niin kuin sieltä hakea hyvinvointia. Me voidaan, kävele luonnossa, sun verenpaine laskee, sun paino laskee, ihan tämmöistä yksinkertaista. Mutta sitten minulla on päivän skenaario, eli mennään tähän helleaaltoskenaarioon, mitä pohditaan jonkun aikaa. Eli lähdetään siitä, että helleaalto on kestänyt yli viikon. Lämpötila on koko ajan ollut siellä 30 pikkusen päälle. Kuvitteellinen helmiosasto on ympärivuorokautinen yksikkö, jossa potilaat on iäkkäitä monisairaita. Rakennuksessa ei ole koneellista piilennystä ja useat asukkaat onkin sitten vähän väsyneitä ja ruokahaluttomia ja henkilökunta on huolissaan ihan potilaiden ja asiakkaiden, mutta myös omasta jaksamisestaan.
Eli lähdetään ihan pohtimaan sitä, että minkälaisia terveysvaikutuksia tähän tilanteeseen voi sisältyä. Siellä nyt näkyy suoraan tuo helle, mutta voiko siellä olla jotain muuta? Miten siihen voitaisiin siellä työkentällä varautua? Miten siellä voitaisiin toimia? Minkälaisia ratkaisuja ja yhteistyötä tämmöisen tilanteen ratkaisemiseen tarvitaan? Ja no, lukee, että keskustellaan yhdessä ja kirjataan esiin nousevat, mutta siis tarkoitus olisi vain keskustella ja lähdetään sitten miettimään, että mitkä olisi sellaisia hyviä ratkaisuja, kun meitä ei ole niin paljon, että laittaisin teitä eri huoneisiin yksin pohtimaan. Niin. Ja sieltä voi vaan avata mikkiä, ellei nyt kaikki yhtä aikaa rupea puhumaan, mutta jos haluatte, niin mitä tulee ensimmäisenä mieleen esimerkiksi, että mitä uhkia tuossa skenaariossa tällä hetkellä on? Marika. No lämpöuupumukseen liittyvät oireilut, eli liika lämpö kokoaikaisesti niin voi aiheuttaa lämpöuupumuksen ja lämpöhalvauksen oireita, että siellä on niin kuin muutoksia ihan perusfysiologiaa, että ehkä niin kuin just tämmöinen peruselintoimintojen tarkkailu ja niin kuin niistä muutoksien seuranta ja sitten semmoinen niin kuin yleisilme asiakkailla, niin voisi kyllä niin kuin kärsiä inflaatioon. Ja Varpu. Joo, kiitos. Mä olen vähän puhunut tässä yhdessä, niin pyydän harvakseltaan puheenvuoroa, mutta voin sitten kirjoitella tuonne kenttään. Joo. Mulle tuli vaan mieleen toi niin hoitotyön näkökulmasta, että jos on kovin kuuma työskennellä ja se lisää siis niin kuin, tai vähentää keskittymiskykyä ja lisää sitten mahdollisesti virheitä, sanotaan vaikka lääkkeenjaossa tai tämän tyyppisissä tarkkuutta vaativissa tehtävissä. Se pitää sitten huomioida tauotuksessa tai työvuorosuunnittelussa, jos on pitkiä jaksoja. Joo, ja toi oli itse asiassa tosi hyvä huomio siihen nähden, että yleensä puhutaan paljon siitä, että pitää muistaa työntekijöidenkin saada juotavaa. Tarjotaan elektrolyyttitabletteja tai tarjotaan vissyä, mutta entäs, että ehditäänkö pitää oikean verran taukoja, että ei kuormita se helle niin paljon, että se vaikuttaa siihen, että kuinka sun nuppi toimii kirjaimellisesti. Että sitten kun on kuuma ja sä alat olla aika uupunut, nuutunut siitä voinnista, niin vaikuttaako tämä virheiden määrään? Tuleeko helpommin virheitä ja kuinka niitä sitten voidaan ennaltaehkäistä, että pystytäänkö tarjoamaan tarpeeksi taukoja työntekijöille. Ja se on ehkä yksi semmoinen helppo ratkaisu siihen, että tauotetaan ja ehkä juurikin, niin kuin Varpukin sanoi, että se työvuorosuunnittelu, että katsotaan, että se on semmoinen ergonominen, että siellä pärjätään. Tietysti tässä tulee ihan perusresurssointikysymykset vastaan, kun lähdetään miettimään terveydenhuoltoa, että itsessään jo on resurssipulaa välillä ja eri alueille, ja tämäkin on epätasaisesti jakaantunut ympäri maailman. Joka puolella on pulaa, mutta samaan aikaan on myös ylitarjontaa tietyillä alueilla. Juurikin tuo potilaiden vointi, mitä pystyy seuraamaan. Tietysti kun on vanhukset kyseessä, on erilainen aineenvaihdunta. Pitää huomioida se, että minkälaisia potilaita, että onko potilailla jotain perussairauksia, jotka pitää huomioida eri tavalla. Esimerkiksi jos sulla on sydämen vajaatoiminta, niin siellä pitää se nestetasapaino muutenkin jo huomioida, mutta mitenkä sitten helteessä lähdetään katsomaan, että se oikeasti pysyy tasassa, että sieltä ei tule pöhöä, mutta sitten kuitenkin saa tarpeeksi juotavaa. Tai erilaiset munuaissairaudet, missä sitten pitää muutenkin seurata sitä diureettia tai nesteytystä ja paljonko tulee ulos ja tämmöiset. Tai sitten, no tässä nyt oli skenaariona hoitoyksikkö, jossa ei ollut koneellista viilennytystä. Mitenkä lääkkeiden säilytys siellä yksikössä? Säilytetäänkö lääkkeet semmoisessa lämpötilassa, että niiden vaikutuksiin niiden säilyminen pysyy kunnossa? Onko siellä insuliinit minkälaisessa lämpötilassa? Onko ne jääkaapissa vai onko ne siellä niin kuin yksikön jossain kaapissa? Onko
lääkehuolto semmoinen, että se kestää sen hellejakson. Mitähän siellä vielä voisi olla? No tietysti sitten, että kun on yksityinen yksikkö siellä saattaa, onko miten pieni yksikkö, tehdäänkö ruuat itse, millä tavalla ruuat säilytetään ja sitten mitenkä varautua näihin. No se, että huomioidaan se henkilökunnan hyvinvointi, huomioidaan se työvuorosuunnittelussa, huomioidaan se, että kun tiedetään, että tämmöinen jakso on vaikka tulossa, niin ruvetaan jo ennalta katsomaan, että ketkä on ne potilaat, joilla esimerkiksi on se nesteytys tarkkaa, että näihin asiakkaisiin kiinnitetään eri tavalla huomiota. Tai huomioidaan se, että katsotaan ne lääkkeiden säilytykset. Tietysti jos nyt lähdetään isoihin ratkaisuihin, niin parannetaan se ilmastointi ja istutetaan muutama iso puu siihen ympärille, että se vähän niin kuin viilenee se rakennus. Henkilökohtaisesti voin kertoa tämmöisen esimerkin. Olen aikoinaan ollut perusterveydenhuollon yksikössä. Se oli yksityinen yksikkö, ei ollutkaan perusterveydenhuollon, mutta siis vanhassa rakennuksessa, jossa ei tosiaan ollut ilmastointia. Ei ollut tällainen kuvitteellinen helmiosasto, mutta muistan, että olisiko se ollut peräti jopa 18 kesää, niin siis työvuoron aikana kävinköhän 4 kertaa vaihtamassa vaatteet, koska siis hikosin niin paljon ja oli aika heikko olo, kun työvuorosta pääsin. Olin ehkä unohtanut juoda tarpeeksi, mutta siis myös se niin kuin henkilöstön hyvinvointi pitää aina näissä helleaalto- ja muissakin tilanteissa huomioida. Jatketaan sitten pikkusen eteen. Eli ihan tämmöinen ilmastotunteisiin ja ihan tähän ammatilliseen resilienssiin, eli mitenkä kestetään se. Koska siis tämä ilmastonmuutos tuo näitä haasteita, ne tuo uudenlaisia haasteita ja meillä on työntekijöinä rajalliset resurssit. Niin silloin pitää vähän miettiä ensinnäkin, tämä nostaa paljon eettisiä kysymyksiä, tämä nostaa kysymyksiä semmoisia, mihinkä ehkä mekään ei tässä keskustelussa pysty vastaamaan, että miltä tämä tuntuu sitä työntekijästä, mikä on se ammattilaisen tunne, kun ei resurssit riitä siihen, mihinkä pitäisi. Toisaalta, jos heillä on itsellään turhautumista, ilmastoahdistusta, niin mitenkä se voidaan siellä työpaikalla sitten niin kuin keskustella läpi. Pystyykö työntekijät tuomaan esille näitä omia huolta, murhetta, ahdistusta? Kalvolla on, mitä tunteita tämä herättää. Tämä oli ehkä enemmän juurikin sinne niin kuin käytännön kentälle, mutta ehkä lähtisin pohtimaan sitä, että mitenkä lähettäisiin näitä niin kuin käsittelemään, pystyykö tämmöisiä asioita, mitenkä käsittelemään siellä työyhteisössä. Jos otetaan taas tämmöinen kuvitteellinen työyhteisö, missä nyt on sitten muutama nuori kesän työntekijä, jotka on hyvin aktiivisia ja haluavat puhua kaikesta, mutta jos siellä sitten onkin se kauhusta kankea denialisti, niin millä tavalla tämä työyhteisö pääsee siihen toimintaan tai niihin tunteiden keskusteluun. Kuitenkin tavoitehan meillä aina on vahvistaa sitä jaksamista ja yhteisöllistä tukea tämän ilmastonmuutoksen edessä. Eli onko teillä hyviä ideoita, että mitenkä tämmöisiä asioita voitaisiin lähteä käsittelemään? Ne ehkä ei pelkästään tätä ilmastotunneasiaa tai ympäristötunne- tai ahdistusasiaa, ehkä enemmän myös sitä, että kuinka tätä tämmöistä ammatillista resilienssiä voidaan siellä vahvistaa siellä työyhteisössä, koska tilanne on tämä, että resurssit on rajalliset ja tuodaan uutta haastetta tulee koko ajan ympäristökysymyksistä, joita ei ehkä ymmärretä, niin kuinka sitä työyhteisöä voidaan vahvistaa kohtaamaan nämä haasteet. Ja nyt mä ehkä vähän, Pinja, haluan sinulta kuulla, kun sullahan oli sitä jotain ympäristöpsykologiaa, mitä olit opiskellut, niin löytyykö sieltä jotain hyviä, jos pystyt vastaamaan? Sano vaan uudestaan se kysymys. Joo, siis mietin tätä, että kun on tätä ilmastoahdistusta ja
kun tämä ilmastonmuutos tuo niin kuin terveydenhuoltoon uusia haasteita, mutta hoitajilla on rajalliset resurssit, niin miten me pystyttäisiin näitä niin kuin tukemaan tätä työntekijää tai työyhteisöjä tämmöisen niin kuin ilmastoympäristöahdistuksen kaiken keskellä? Joo, siis tämähän on niin vaikea ja monisyinen ongelma, eli mitä siellä on käyty tätä aihetta läpi, niin yleensä tavallaan se, että koska tämä ilmastoahdistus menee yleensä semmoisessa niin kuin tavallaan syklissä, että niin kuin tavallaan ensin se on ahdistusta ja sitten niin kuin tavallaan se, että pitäisi saada semmoinen niin kuin voimaannuttamisen tunne itselle, että pystyy vaikuttamaan niihin tiettyihin asioihin, niin kuin tavallaan mitä pystyy vaikuttamaan ja hyväksyy sen, että kaikkeen ei pysty vaikuttamaan, mutta tavallaan se tietoisuutta pitäisi saada lisättyä. Eli tavallaan siinä on myös huomioitava se, niin kuin, että työnantajakin huomioi sellaiset asiat, että he mahdollistaa niiden muutosten tekemisen niin kuin tietyllä tavalla, ettei se jää sen yksittäisen työntekijän niin kuin oman ahdistuksen niin kuin, tavallaan, että siinä ei tule semmoista olotilaa, että sä et pysty tekemään yhtään mitään tälle asialle, vaan se, että sulla tulee semmoinen olo, että sä voit myös tähän asiaan vaikuttaa ja voit omilla valinnoilla tehdä semmoisia asioita ja hyväksyä sen asian. Eli eihän me täysin pystytä tätä niin kuin pysäyttämään, mutta me voidaan siinä omassa pienessä piirissä helpottaa sitä olotilaa. Eli tehdään muutoksia siellä omassa työpaikassa, joka niin kuin edistää tätä asiaa ja ollaan hyvällä esimerkkinä ja niin sanotusti tuodaan, eli siellä on hyvin paljon eri semmoisia vaikuttamiskeinoja, mitä psykologisesti voidaan käyttää. Että niin tavallaan niin kuin se pienet asiat voi muuttua, tehdä sen muutoksen siellä aiheessa, eli ei tarvitse niin kuin välttämättä, mutta tavallaan se, että myös ymmärretään ja tuodaan sitä tietoisuutta siinä niin kuin organisaatiossa ylöspäin. Eli hekin ymmärtää sen, että tämä ahdistus ei ole niin kuin tavallaan kuviteltua, se on ihan todellista, ja me voidaan niin kuin tavallaan helpottaa sitä ainoastaan sillä tavalla, että tulee semmoinen tunne, että me pystytään vaikuttamaan sitä, ja pienillä valinnalla on merkitystä ihan koko aika ja jokapäiväisessä tekemisessä. Joo, Marika. No mä jatkaisin tähän edelliseen puheenvuoroon. Tässä nostettiin aivan loistavasti esille se, että miten tämmöinen niin kuin yhteisen tilannekuvan tai tiedon jakaminen ja yhdessä keskusteleminen tilanteesta vaikuttaa siihen, että sitä on paljon helpompi myös hyväksyä se tilanne, joka ei niin kuin välttämättä niin helposti muutukaan. Meillä se on tuossa varautumisen puolella tilannekuvatoiminnassa, niin tulee esille sillä tavalla, että me kerrotaan, jos palvelujärjestelmä on kuormittunut, niin me kerrotaan myös sitten, että minkälaisia varautumistoimenpiteitä aktivoidaan ja sitten me raportoidaan siitä, että miten tämä eri aktivoiminen vaikuttaa palvelujärjestelmän kuormittumiseen, että miten me pystytään mittaamaan sitä, että toimiiko ne tehdyt asiat millään tavalla ja miten ne toimii, että niin kuin semmoinen tilannekuva ja tietoisuuden lisääminen sen tilanteen etenemisestä, niin sitä me jaetaan ja se on kyllä hirmu hyvä just tämmöisissä tilanteissa, kun on joku häiriö tai sitten joku vaikutin, josta meidän pitää olla enemmän tarkempana siinä omassa työssä. Joo, ja toi on ihan hyvä, mitä sanoitkin, että tiedotetaan ja kerrotaan, mitä me tehdään, miten me tehdään. Ja muistan tuolla, kun on siis paljon käynyt noita erilaisia WHO-työkaluja läpi, missä on, että tehdään sitä, tehdään näin. Ja aina se, että kerrotaan myös sekin, että me arvioimme tätä tilannetta ja arvioimme meidän tekojamme ja arvioidaan sitä, ehkä että tarviiko tehdä vielä erilaisia muutoksia. Ja toi oli hyvä, minkä Pinja sinäkin sanoit, että pitää tuoda esille sekin, että ne pienet teot ratkaisee. Se on ehkä myös yksi semmoinen defenssikeino sanoa, että en minä pysty, kun ne isot ei tee. Mutta sekin, että tuodaan esille, että
niillä pienilläkin teoilla voi tehdä asioita. Ja toisaalta sekin, että ne pienet teot on se alku, että se ei ahdisteta ihmistä sillä, että se ei tuolla ole mitään merkitystä, että sinä nyt syöt enemmän kasviksia, sinun pitäisi muuttaa jurttaan ja syödä kaarnaa, niin sitten sinä pelastat maailman. Vaan tosiaan tuodaan esille se, että ne ratkaisut voi lähteä sieltä niin kuin niistä sinun pienistä teoista, mutta myös sekin, että ne pitää mahdollistaa, että eihän siellä niin kuin, vaikka olisi hyvin resursseja ja sanotaan, että olisi sellainen optimaalinen tilanne, että meillä olisi hoitajia just sen verran, kun tarvitaan, että hoitajien on hyvä työskennellä ja he pystyy tekemään sen kaiken, mitä he haluaa tehdä ja heillä olisi intoa tehdä ympäristöasioita, ympäristöystävällisempää terveydenhuoltoa luoda, mutta jos sitä ei sieltä niin kuin johdon tasolta tai niin kuin rakenteelliselta tasolta mahdollisteta, niin sehän tekee sitten, aiheuttaa sitä turhautumista, motivaatiopuutetta, ehkä jopa sitä ilmastoahdistusta sitten jossain vaiheessa, kun sä et voi tehdä mitään, niin kyllähän se tekee sen, että sulla tulee se kädet sidottu olo siitä. Hyvä oli toi, minkä Varpu laitoi tuonne chattiin. Hyvä lukuvinkki. Ehdottomasti laitoin jo tuonne talteen itselleni, että lukuun, kun jatkan. Ja tosiaan tästä tuli myös hyvä esimerkki. Itse asiassa juurikin tuolta konferenssissa ollessa oli esitys tai keskustelua planetaarisesta terveydestä. Ja siellä oli tämmöinen, ei ollut tämä, se oli esitys siis ympäristöystävällisemmästä tehohoidosta muistaakseni. Ja he pitivät hyvän esityksen, että mitä on tehty ja mitä hoitajat haluaa tehdä, että mitenkä ovat oppineet. Ja ensimmäinen kommentti tähän esitykseen oli, että kun sitä tekoälyä koko ajan tuodaan tänne meidän terveydenhuoltoon, niin onko minun mitään järkeä yrittää edes ympäristöystävällisiä tehdä, koska tekoäly kuluttaa niin paljon luontoa. Et se ensimmäinen reaktio oli siihen ympäristöystävällisyyteen se, että minä en voi tehdä mitään, koska se tekoäly kuluttaa niin paljon. Ja onhan se totta. Tekoäly kuluttaa paljon, se kuluttaa meidän resursseja, mutta se ei ole se, minkä takia meidän pitäisi jättää tekemättä. Joo, tuo on ihan hyvä nosto, minkä teit tuonne, eli ylidiagnostiikka ja siis nostasin myös sen, että ennaltaehkäisy, että meillä olen preventiivisen hoitotieteen osaaja ja sieltä puolelta maisterin tutkintoni saanut ja minun preventiivinen sieluni välillä itkee verta, kun minä näen, mitä päätöksiä tehdään, koska meillä mennään aika pitkälti, panostetaan sinne raskaisiin hoitoon, joita pystyttäisiin sitten helpottamaan ennaltaehkäisyllä ja sitten toisaalta siinä vaiheessa myös pystyttäisiin näihin päästökysymyksiin vaikuttamaan, kun tehdään ennaltaehkäiseviä toimia, niin eihän me tarvita sitä raskasta terveyden erikoissairaanhoitoa välttämättä, joka sitten on kuitenkin se, jossa kulutetaan paljon varoja. Meillä rupesi pennut huutamaan taustalla. Sitten ihan viimeisenä mietintänä, että tuliko jotain uusia oivalluksia tai mikä oli se tärkein oivallus. Ja toisaalta sitten kun puhuttiin niistä pienistä teoista, niin mikä nyt olisi semmoinen pieni teko, jota sinä itse voisit tehdä seuraavaksi, että edistäisit sitä ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksiin sopeutumista tai hillintää tai ehkä ohjaamista. No ainakin omalta osaltani voi sanoa, että kyllä mä linkkarissa aina pyrin siitä nostamaan näitä asioita esiin, että toivon, että se tuo omalta osaltaan ymmärrystä ainakin asiaan, mutta totta kai nämä on niinku semmoisia vaikeita asioita ja ihmiset ei välttämättä ihan ajatella, mihinkä kaikkeen nämä niinku vaikuttaa.
Tuossa aikaisemmin tuli siitä, kun sä sanoit, että Intiassa on tehty noita, että kun sanoit, että niitä puita on niin kuin istutettu ja muuta, niin itse olen esimerkiksi nostanut näitä esiin. Esimerkiksi Pariisin kaupunkihan on istuttanut 50 000 puuta. He poisti parkkipaikkoja, että he saivat istuttua niitä puita. Että näitä on aika paljon ja näitä olisi hyvä niin kuin ehkä tuoda myös sote-alalle esille. Eli tavallaan, että kun rakennetaan tai muutetaan, tehdään muutoksia meidän ympäristöön, että otetaan nämä asiat huomioon siinä jo rakennusvaiheessa tai sitten tehdään muutoksia, että niin kuin tavallaan ne ympäristö siellä rakennuksen lähellä, se vaikuttaa myös rakennusten itse rakennusten niin kuin lämpötilaan se, että mikä siellä ulkopuolella on, että sehän hillitsee myös niin kuin rakennuksen sisällä, ei pelkästään siellä ulkopuolella. Joo, ja toi on sitten, kun ajatellaan, että kun siihen otetaan se luontoympäristö lähelle, niin sehän vaikuttaa myös siihen, että sieltä pystytään sitä luonnon hyvinvointia niin kuin hakemaan siitä ulkopuolelta myös. Että se on niin kuin kaksivaikutteinen, kolmivaikutteinen. Joo, eli siinä on paljon merkitystä. Ja se, että niin päiväkodien ympäristössä olisi puita ja sitä multaa ja kaikkea muuta, joka olisi niin kuin tärkeää, että jotenkin niin asfaltoidaan tai kivetetään vähän liikaa nykypäivänä, että tavallaan jolla on paljon terveysmerkityksiä. Joo, toi on ihan totta. Ja toi oli itselle yllätys, kun olen kerran nähnyt yhden hotellin, missä siis hotellin vieressä oli koulu, jossa katsoin, että koulun pihassa on lapsille leikkialue, joka on asfaltilla, ja sitten ne on vielä silleen niin kuin erillisissä häkeissä. Että ne oli jotenkin, mä luulen, että siinä oli joku turvallisuusseikka, mutta se näytti todella oudolta omaan silmään, että se on vaan se asfalttipiha, jossa on häkkejä, jonnekin nämä lapset voivat mennä välitunnilla leikkimään. Joo, me ollaan vähän kadotettu ja se on niinku turvallista, että silloinhan lapsi opi niinku semmoista niinku turvallista käyttäytymistä luonnossa, jos tavallaan se rajataan ulkopuolelle se luonto, joka ei ole millään tavalla, eihän me voida rajata luontoa, me ollaan osa luontoa. Se on, ja välillähän se nähdäänkin semmoisena, että no ehkä siksi se voi olla, että tämmöiset jutut tekee sen, että välillä meilläkin ollaan vähän semmoisessa kuplassa, että ei nämä vaikutukset koske meitä, koska me asumme täällä pohjoisessa. Ja kun ei me vaan asuta kuplassa ja ne kuitenkin jossain vaiheessa kaikki tämä tulee koskettaa meitä, mutta se on sitten, että mitenkä nopeasti ja mitkä vaikutukset ja millä tavalla. Herääkö muilla jotain ajatuksia? Joo, Marika. No tuossa ollaan ajatuksia vaihdettu ystävän kanssa, joka asuu Espanjassa ja oli samoissa disaster management-opinnoissa, missä minä olin muutamia vuosia takaperin. Niin Espanjassa on arkkitehtuuria kehitetty sillä tavalla, että siellä on tehty tämmöisiä valtavan kokoisia rakennelmia, mitkä käytännössä sitten niin kuin on varjostamassa isoja tämmöisiä niin kuin ei-viherrakennukseen kelpaavia alueita, että on niin kuin yritetty saada kaupunkikeskittymissä muutoksia aikaiseksi sillä, että on rakennettu rakenteita, jotka on sitten tämmöisiä niin kuin suojia. Ja tuossa laitan linkin. Tämä oli aika mielenkiintoinen. Vaihdettiin siis näitä linkkejä hänen kanssaan. Niin mielenkiintoinen arkkitehtuuri ja ihan kaikki varmasti niin kuin on tervetulleita keinoja. Joo. Ja tuo onkin, kun eihän niitä siis, vaikka se olisi ihana, kun saisikin joka paikkaan niitä puita tuomassa varjoon, mutta kun se ei aina ole mahdollista, niin toihan on yksi ratkaisu tuoda sitä varjoa. Ja sitten joko Espanjakin on se, missä ne helteet alkaa olla aika tuskallisia, jopa meidän näköpuolella tuskallisia ja varmaan heille vielä tuskallisempaa, mutta just se, että mistä niitä ratkaisuja tekee, että aina se ei ole se, että istutetaan 10 puuta, vaan se on sitten joku muu. Ja just tuokin, mikä mulla lukeekin tuolla viimeisenä, että pienilläkin teoilla on merkitys, että loppujen lopuksi
aina se yksi askel eteenpäin on aina yksi askel eteenpäin, vaikka välillä tämän asian kanssa takutessa tuntuu, että sitten otetaan 3 askelta taaksepäin ja 4 eteenpäin ja sitten hypätään taas taaksepäin, mutta askel kerrallaan niin ehkä siitä päästään johinkin. Ja kyllä mä näkisin, että meillä on terveydenhuollossa hirveän hyvin ruvettu heräämään tähän asiaan ja monella hyvinvointialueella onkin ilmastokartta ja ilmastosuunnitelmaa ja tehdään paljon. Toivottavasti kaikki menee vahvasti myös sinne niin kuin käytännön työhönkin näkyväksi, koska sehän ei ole sitten ratkaisu, että meillä on hieno suunnitelma, josta käytännön työntekijät ei tiedä mitään, vaikka he saattaisivat tehdäkin asioita oikein, mutta he eivät tiedä miksi, että aina sekin huomioitava, kun tehdään näitä, että sanotettaisiin oikein se, mitä tehdään ja miksi tehdään, koska ainahan se on ulospäin hyvän näköistä, mutta siis toimivammankin oloista, jos työntekijät tietää, mitä tehdään, että eihän sitä jotenkin tuntuu, että usein se on semmoista kauniita sanoja, strategiasuunnitelmia, mutta se ei sitten ole periaatteessa ne pienet teot puuttuu sieltä, että mitä oikeasti tehtäisiin. Mutta minä kiitän teitä hyvinkin konmaritetulla dialla, koska näköjään kaikki yhteystietoni ovat jääneet vain sähköpostiosoitteeseen. Ihanasti olette keskustellut. Toivottavasti heräsi ajatuksia. Itselle heräsi ainakin, koska minä haluan siihen Pinjan mainitsemaan tutkimukseen tutustua tarkemmin, koska se on ihan mielenkiintoinen näkökulma tuohon ilmastoahdistukseen, että se voi olla siellä se denialismikin, niin kuin se denialismin syynäkin voi olla se, että ahdistaa tai pelottaa. Joo, kiitos. Palaan siitä tutkimuksesta. Joo. Useammankin voin niin kuin tältä alueelta laittaa sulle sitten vaikka linkkarissa. Joo, mielellä laitat tulemaan, koska kiinnostaa tuo näkökulma tosi paljon, että on erilainen kuin oma. Oli mielenkiintoista. Ja kaikille muille kommenteista. Kiitos. Kiitos Iira ja kiitos kaikki osallistujat. Oli kyllä äärimmäisen mielenkiintoista keskustelua. Mä täällä korvat höröillä kuuntelin. Että oli kyllä semmoista keskustelua, että tämän saa kyllä kuulla tällaajempikin yleisö. Että toivottavasti saadaan sitten paljon katselukertoja tuonne, kun tehdään tästä video tuonne YouTubeen. Kiitos Iira sinulle ja kiitos teille kaikille, kun olitte mukana.